Sta Kingfish, guardate il show. Eli tämmönen tää makuuhuone. Tämmönen on tällainen, että täällä on vähän niinku keittiö. Ja tämmönen kylpyhuone. Entä on niinku tosi siisti kylpyhuone. Siis nyt mä enää ymmärrä oikeesti. Onko tää joka paikassa sama homma, että kello 10 tullaan aamulla herättää ja nukkuva ritari? Mikä se tämmönen homma on? Tää tuli vaan herättää ja sanoa, että nyt on ruoka-aika. Mutta jos minä nukuun, niin eihän se silloin ole minulle ruoka-aika. No, leikkaa sinä pakko kai se lähteä syömään sitten. Kyllä, meikä on viettänyt koko päivän tämmöisessä ruokana tässä, niin tuota... Täällä oli tossa wifi ja sitten perinteinen töpselipaikka löytyy. 3 ateriaa aamiainen päivällinen ja nyt iltapalaa vähän alle 10 €. Ei huonoa. Ootteko ennen nähnyt aitoa taikuutta? No nyt näette! Täällä ei ole mitään, mikä voisi aiheuttaa minkäänlaisia ilmavirtoja. Gillette Atra Plus system with the Lubra Smooth Strip for the best a man can get. You're enjoying here. Good. Elikkäs, tuota. Nämä ovat minun naapureet. These are my neighbors. We love you. Tämä on minun lempibiisi Intiassa. Udella nallundla. Everything is okay. Anala. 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 Nannela. India. Nanga. Indala. Anala. Anala. What happened, guy? Why you are walking? Huh? Why they are not driving good? Sorry. Shit, damn. Chew. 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 Make it all so they get past. Beachille. Ilma on hienoja ja tosi isoja aaltoja. Ja meillä on lehmän paskaa meidän kengässä. Koitin juuri pestä sitä.